Eli kun Kataisen hallitus aloitti, niin hallitus määritteli hallitusohjelmassa kuntauudistukselle tietyt linjat. Työssäkäyntialueisiin perustuvat suuret kunnat, jotka kykenevät itse järjestämään peruspalvelut, erikoissairaanhoitoa lähinnä lukuun ottamatta, jotka kykenevät myöskin itse rahoittamaan tai hankkimaan sen rahoituksen palveluihin. Ja näitä suuria kuntia tarvittiin myös sitä varten, että lopetettaisiin isojen kaupunkien ja niiden ympärillä olevien kehyskuntien välinen kilpailu. Poikkeuksena sitten mainittiin vielä erikseen Helsingin metropolialue, joka on mielenkiintoinen muun maan kannalta. Eli Suomessa on siirrytty pois aluepolitiikasta. Meillä on jäljellä vain metropolipolitiikka. No, tämä toteutus ei ollutkaan niin yksinkertainen juttu. Kuntarakennetyöryhmä, jonka hallitus tai valtiovarainministeriö asetti, esitti, että 336 kunnasta pitäisi siirtyä noin 70. Siitä nousi hirveä vastustus, puhuttiin kuntakapinasta, ja vaikka hallitus oli ohjannut hyvin tarkkaan tätä työryhmää, jokaisen hallituspuolueen edustajat oli olleet seurantaryhmässä, joka moneen kertaan luki paperit läpi ennen kuin ne annettiin julki, hallituspuolueet ei uskaltaneet sitoutua siihen esitykseen, siitä kuinka monta kuntaa vähennetään, vaan päinvastoin lupasivat, että ei tule pakkoliitoksia. Tämän rinnalla oli sosiaali- ja terveyspalveluja valmistelemassa selvityshenkilöiden työryhmä. Se esitti 34 aluetta, joilla järjestettäisiin sosiaali- ja terveyspalvelut ja sitten 5 tämmöistä erityisvastuualuetta, joilla olisi muun muassa erikoissairaanhoito. Tämä palvelurakenteen, miksi 34, kun kuntia on 336, niin aika pitkälle lähti siitä erikoissairaanhoidon näkökulmasta. Meillä on runsas 20 sairaanhoitopiiriä ja haettiin niin kuin ratkaisua, jolla niitä ei tarvitse hajottaa ja jossa sitten oletettiin, että nämä vaativat palvelut hoidetaan täällä sote-alueilla eikä kunnissa. No kuinka ollakaan, sitten tuli kehysriihi, jossa tämä selvityshenkilöiden ehdotus heitettiinkin roskakoriin ja päätettiin, hallitus sopi, että tehdään 20 sote-aluetta, eli suunnilleen sama määrä kuin sairaanhoitopiirejä, jotta ei tarvitse hajottaa sairaanhoitopiirejä. Ja että 20 ja 50 000 asukkaan välillä olevien kuntien osalta vedettäisiin vähän takaisin sitä selvityshenkilöiden ehdotusta, jonka mukaan ne eivät saa järjestää itse enää sosiaali- ja terveyspalveluja. Että nämä 20 ja 50 000 asukkaan välissä olevat, asukasmäärältään välissä olevat kunnat, ne saisivat järjestää sosiaali- ja terveysperuspalveluja. Ja tässä puhutaan aika isoista kuntamääristä, eli se sote-selvityshenkilöiden ehdotus olisi tarkoittanut sitä, että Suomeen olisi jäänyt 20 kuntaa, jotka olisi enää ollut oikeutettuja itse järjestämään sosiaali- ja terveyspalveluja. Eli meillä on vain 20 kuntaa, joissa on yli 50 000 asukasta. No nyt tämä korjattu ehdotus budjettiriihen jälkeen tarkoitti sitä, että 264 kuntaa kuuluu niihin, joissa on enintään 20 000 asukasta, joille ei jää itsenäistä oikeutta järjestää palveluja. Ja tämä ei ole sinänsä vielä kauhean suuri ero nykytilanteeseen, koska ne on nytkin monet pienet kunnat kuntayhtymien kautta järjestänyt. Mutta siihen liitettiin vastuukuntamalli, jota ihan oikein on kutsuttu myöskin isäntäkuntamalliksi, jossa loput kunnat on pelkkiä maksajia. Eli yksi kunta vastaisi siitä sote-alueen päätöksenteosta, muut maksaa. No, hallitus luuli, että tällä mennään, mutta sitten puuttui oikeuskansleri peliin. Markus Mustajärvi ja parikymmentä muuta kunta alalla lähinnä toimivaa
oli tehnyt kantelun. Ja oikeuskansleri käsitteli sen ja päätyi siihen, että silloin jo eduskuntaan annettua kuntarakennelakia ei voi hyväksyä ennen kuin eduskunta saa riittävät tiedot siitä, millä tavalla kuntien tehtävien pääosa, eli sosiaali- ja terveyspalvelut, aiotaan säätää lailla järjestettäväksi. Ja että myöskään kunnilta ei voi vaatia sitten kantaa näihin kuntaliitoksiin ennen kuin ne tietävät, miten tämä asia hoidetaan. Ja vastauksena tähän, että oikeuskansleri sanoi, että tämä ei mene tällä tavalla, niin asetettiin tämä niin sanottu Orpon työryhmä. Eli kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja ja muiden eduskuntaryhmien, hallituspuolueiden eduskuntaryhmien edustajat ryhtyi tekemään sitten esitystä, jonka suoraan sanottuna ainoa tarkoitus oli niin kuin saada aikaan tilanne, jossa oikeuskansleri ja eduskunta voisivat hyväksyä kuntarakennelain, että voitaisiin sanoa, että on riittävät tiedot sote-palvelujen järjestämisestä. Ja tähän liittyy hyvin erikoinen kuvio, johon en mene tarkemmin, mutta siis Orpon työryhmä ja hallitus yrittivät ajaa läpi perustuslakivaliokunnassa uuden tulkinnan kuntien itsehallinnosta. Aikaisempaa suppeamman, jolla olisi niin kuin perusteltu sitten tämä sote malli, jossa kunnalle ei jää enää, suurimmalle osalle kunnista ei jää enää mitään itsenäistä päätösvaltaa sote-palveluihin. Perustuslakivaliokunnan kunniaksi on sanottava, että äänestyksen jälkeen sen enemmistö ei suostunut hyväksymään tätä Orpon työryhmän sote-lakitulkintaa, vaan totesi, että se ei ota siihen tässä vaiheessa kantaa. Ja se edellytti, että aikatauluun pitää rukata sillä tavalla, että kunnille annetaan lisää aikaa ottaa kanta kuntaliitoksiin sen jälkeen, kun sote-lait joskus säädetään. Ja valiokunta sanoi, että vähintään 6 kuukautta siitä, kun sosiaali- ja terveyslainsäädäntö tulee selväksi, niin pitää olla kunnilla sen jälkeen siis aikaa pohtia kuntaliitoksiin lopullisia ratkaisuja. No, eduskunta hyväksyi sitten sen jälkeen kuntarakennelain niin, että keskusta, perussuomalaiset ja vasemmistoryhmä oli vastaan. Mutta homma ei taaskaan mennytkään niin. Elikkä budjettiriihessä nyt elokuussa hallitus päättikin rakenneohjelman yhteydessä taas kerran muuttaa tätä mallia. Ja teki päätöksen, että pakkoliitoksilla voidaan niin sanottujen kriisikuntien lisäksi yhdistää 12 suuren kaupunkiseudun kunnat. Ja tuossa on lueteltu ne 12 suurta kaupunkiseutua, siitä puuttuu Helsingin seutu, koska sille alueelle sitten esitettiin erikseen tämä metropolihallintomalli. Eli yhtäkkiä oltiinkin taas tilanteessa, jossa oltiin väkisin ajamassa läpi sitä, mistä aloitettiin pari vuotta sitten, tai vajaa 2 vuotta sitten, kun kuntarakennelakiesitystä tai selvitystä julkistettiin, että kuntaliitoksia ajetaan vaikka väkisin. Ja sitten tähän liittyy näitä toimenpiteitä, joista äsken Olli jo kertoi, kuinka kunnissa vähennetään tehtäviä ja henkilöstöä. Ja tähän sanon vain semmoisen lisänäkökohdan, että tämä päivähoito-oikeuden kaventaminen ja valmisteilla oleva työttömien toimeentuloturvan kaventaminen on, jos sen ihan väärässä ole, niin ensimmäinen kerta, kun Suomessa vedetään takaisin perustuslaissa määriteltyjä perusoikeuksia. Se on siis periaatteellinen käänne. Tähän asti niitä on voitu jättää toteuttamatta. Siis käytännön elämässä ne ei ole toteutunut aina. Mutta meillä ei ole säädetty lakeja, joissa peruutetaan perustuslakiin kirjattuja perusoikeuksia, vaan niitä lisättiin aina 80-luvun lopulle asti. No, nyt siis tultiin tähän tilanteeseen, että hallitus budjettiriihessä elokuussa pisti tämän pakkoliitospykälän taas valmisteluun.
Ja nyt tultiin siihen varsinaiseen asiaan, josta kesän kunniaksi ehkä niin kuin hallitus pääsi tavallaan vähällä julkisuudella, siinä tuli juhannukset ja muut. Nimittäin tässä perustuslakivaliokunnan asiantuntijakuulemisessa, muun muassa akatemiaprofessori Kaarlo Tuori, mutta myös muut, esittivät erittäin kovaa kritiikkiä hallituksen kuntauudistus- ja sote-uudistusvalmisteluun. Ja Kaarlo Tuori esimerkiksi lausunnossaan totesi, että hän pitää siis perustuslain vastaisena hallituksen esittämää kuntarakennetta, jonka tuloksena lähes 300 kuntaa menettää itsenäisyytensä ja toteuttamansa paikallisen itsehallinnon ja demokratian, jossa kuntakoko lähenisi monin paikoin perustuslain tarkoittamaa maakuntatasoa, ja jossa kunnallisen päätöksenteon ja asukkaiden välinen etäisyys kasvaisi tavalla, joka on ristiriidassa perustuslain mukaisen kunnallisen demokratian lisäämistä koskevan velvoitteen kanssa. Ja nyt meillä ensiolainen on täällä tietää, perustuslakivaliokunnan asema eduskunnassa on sellainen, että sen niin kuin yli ei yleensä tai ei ilmeisesti koskaan ole tarvittu eduskunnassa kävellä. Ja perustuslakivaliokunta taas hyvin paljon nojaa näihin asiantuntijoihin omat kannattaa. Ja silloin, jos asiantuntijat sanoo, että hallituksen esitys on perustuslain vastainen, niin se voidaan ratkaista kahdella tavalla. Joko muutetaan esitystä tai käsitellään se perustuslain säätämisjärjestyksessä, joka kiireellisenä näillä valtiopäivillä edellyttäisi 5/6 enemmistöä, jota hallituksella ei tietenkään ole. Ja voi kysyä, onko sillä sitten seuraavien vaalien jälkeen minkäänlaista enemmistöä tälle, jos se käsiteltäisiin hitaasti. Eli tämä on hallitukselle erittäin vakava kohta. Tämä on erittäin vaikea kohta. Tämä ei ole ollenkaan selvä, mitä nyt tulee tapahtumaan. Jotain manööverejä täytyy tehdä, koska kaiken lisäksi perustuslakivaliokunnan asiantuntijat hermostu lopullisesti tämän elokuun budjettiriihen jälkeen, jossa siis lisättiin siihen esitykseen, jonka he olivat jo todenneet perustuslain vastaiseksi, niin budjettiriihessä lisättiin tämä pakkoliitos mahdollisuus paitsi kriisikuntiin, niin näihin 12 suureen kaupunkiseutuun, jolloin Kaarlo Tuori totesi, että tämä tarkoittaa, että se jo hyväksytty kuntarakennelaki on avattava uuteen käsittelyyn, tai vähintään näillä 12 suurella kaupunkiseudulla koko homma on aloitettava kuulemisineen alusta. Ja hänen kritiikki, niin kuin muidenkin monessa lehdessä, niin tästä voidaan esittää mitä älyttömimpiä kuvauksia, mitä tämä tarkoittaa, tämä hallituksen esitykseen liittyvä, jota Urpilainen sitten demariryhmälle selitti jonkunlaisena perälautana, että okei, pakkoliitokset tulee, mutta siellä on tämmöinen demokraattinen perälauta. No se perälauta on siis se, että järjestetään seudullinen kansanäänestys. Jos seudun asukkaiden enemmistö on sitä mieltä, että ne 12 kaupunkiseudun 100 kuntaa tai enemmän niin yhdistetään, niin sitten ne yhdistetään. Ja eräässä toisessa lausunnossahan, niin mutta tästä on esitetty siis aika murhaavia kommentteja, millä tavalla toimii demokratia, jossa siis esimerkiksi pääministerin entisen kotikunnan tulevaisuuden voi päättää kuopiolaiset, niin kuin kaikkien muidenkin Kuopion ympäriskuntien tulevaisuuden yksinään äänestämällä, että mehän otamme nämä naapurikunnat. Eli tästä seurasi nyt vielä suurempi hankaluus. No, me on esitetty vaihtoehto. Meidän vaihtoehdon lähtökohdat on tavallaan noissa kolmessa kohdassa. Että pitää käsitellä kuntien toiminnan kehittämistä siitä lähtökohdasta, että kunnilla on ratkaiseva merkitys kansalaisille kuuluvien perusoikeuksien turvaamisessa, erityisesti sosiaalisten, taloudellisten, sivistyksellisten perusoikeuksien turvaamisessa. Silloin puhutaan niin kuin laajasta hyvinvointikäsityksestä ja kunnan roolista siinä. Toiseksi
lähdetty siitä, että uudistuksen pitää perustua tähän kuntien itsehallintoon ymmärrettynä nimenomaan asukkaiden itsehallintona, kuten perustuslakiin on kirjoitettu. Eli lähidemokratiana, jossa asukkaat käyttää ratkaisevaa valtaa, jossa ei ole kysymys vain kunnan ja valtion suhteesta, vaan siitä asukkaiden demokraattisesta osallistumisesta. Ja kolmas lähtökohta on sitten se, josta Olli edellä alusti, että rahaakin pitää turvata. Ilman rahaa tämä kaikki on pelkkää puhetta. Ja lähipalvelujen osalta mun mielestä meidän kannattaa kehitellä nyt meidän argumentteja, että minkä takia lähipalvelut on niin kuin keskeisin tekijä, kun puhutaan peruspalveluista. Siinä on kysymys yhdenvertaisuudesta. Siinä on kysymys lähiyhteisöjen merkityksestä itse palvelujen sisällölle. Palvelu, joka ei ole yhteydessä käyttäjiin, tarvitsijoihin, ei kehity sillä tavalla kuin pitäisi. Siinä on kysymys myös palveluketjuista. Tämä on tällaista terminologiaa, jota kunnallispoliitikot on nyt pari vuotta saanut kuunnella ja harjoitella. Palveluketjut ei toimi. Ja siihen mukaan esitetään ratkaisuna, että kun lopetetaan suurin osa kunnista ja siirrytään peruspalvelut keskuksiin hoidettavaksi, niin ketju toimii hyvin. No, tämä jokainen ymmärtää, että eihän se ketju sillä lailla toimi, että se irrotetaan kokonaan sieltä lähiyhteisöstä. Ja etäisyys niihin, joille pitäisi käyttää palveluja kasvaa. Mikä ketju se semmoinen on? Se voi olla erikoissairaanhoidon ja terveysaseman välillä joku ketju, mutta ei se ole palveluketju, palvelun tarvitsijoille. Ja tässä on kysymys myöskin ekologisesta kehityksestä. No sitten on esitetty toiseksi, että tämmöinen kolmiportainen demokratia, josta Jari Heinonen puhuu meidän SKP-edustajakokouksen yhteydessä, jossa on lähidemokratia, joka perustuu osallistuvaan budjetointiin ja kunnanosavaltuustoihin ja muuhun, jossa on kunnan valtuusto, joka vastaa peruspalveluista, asemakaavasta, yhdyskuntarakentamisesta ja näistä muista. Ja sitten on maakuntavaltuusto, jossa maakunta on yksi vaalipiiri, siihen poliittisin perustein valitaan edustajat ja se vastaisi sitten näistä isommista seudullisista asioista, kuten erikoissairaanhoitoa. Ja nyt tämä osallistuva budjetointi on mun mielestä meidän kannalta yksi avainjuttu tässä. Ja siksi mä siitä sanon muutaman sanan. Moni on tähän perehtynyt, mutta lisää siitä löytyy muun muassa tuosta Toisenlainen kuntakartta-kirjasta. Brasiliassa työväenpuolue, kommunistit, ruohonjuuritason järjestöt käynnisti aikoinaan 80-luvun lopulla osallistuvan budjetoinnin. Porto Alegre kaupungissa, sitten se levisi eri puolille. Ja nyt on 1500 kaupunkia, jotka harjoittaa sitä, ja YK on suositellut sitä paikallishallinnon hyväksi demokratiakäytännöksi. Ja siitä on monia malleja, mutta karkeasti ottaen se idea on siis se, että on 4 vaihetta. Ensimmäisessä vaiheessa asukkaat tekee esityksiä, asettaa hankkeita tärkeysjärjestykseen. Toiseksi asukkaiden valitsemat edustajat muovaa tältä pohjalta tämmöisen alueellisen tai sitten jonkun teemakohtaisen budjettiesityksen. Ja kolmannessa vaiheessa on asukkaiden näistä eri alueilta ja teemoista valitsemien edustajien yhteinen elin, joka sovittaa nämä yhteen ehdotukseksi, jonka sitten lopulta kunnanvaltuusto hyväksyy. Ja heitä sitoo sitten tässä tietyt budjettiraamit ja lait. Ja nyt mun pointti on se, että me voitaisiin mun mielestä lähteä rakentamaan aloitetta niin kuin 2000-luvun kunnallisesta demokratiasta. Jos me ajatellaan, niin Euroopassa tämä kolmiportainen paikallishallinnon malli on yleinen. Siis lähidemokratia, kunnanvaltuustot ja maakuntavaltuustot. Ruotsissa ja Norjassa, etenkin isoissa kaupungeissa, on näistä kunnanosavaltuustoista kokemusta. Suomessa Rovaniemellä alueen lautakuntia on olemassa. Muuten hyvin vähän kokemusta. Mutta Pohjoismaissa ja Suomessa kunnalla on hyvin laajat tehtävät verrattuna muihin maihin ja laaja itsehallinto
siinä mielessä, kun se laki on kirjoitettu. Ja nyt tästä paketista, kokonaan tästä voisi syntyä tämmöinen paketti. Jatketaan pohjoismaista perinnettä laajaan hyvinvointiajatukseen nojaavista kunnista, joilla on vahva itsehallinto. Yhdistetään siihen tämä eurooppalainen kolmitasoinen paikallishallinnon malli. Ja tuodaan sisälle latinalaisen Amerikan osallistuva budjetointi keinona, jolla asukkaat saa tässä demokratiassa suoraa ja todellista vaikutusvaltaa lisää, eikä pelkästään edustajat. Ja sitten neljänneksi liitetään tähän tietoyhteiskunnan ajan kuntien tietokantojen avoimuus ja tuki erilaisille vaihtoehtoisten hankkeiden selvittelylle, jota asukkaat tarvitsevat. Ja tästä voisi tulla tämmöinen uusi 2000-luvun paikallisdemokratian malli. No sitten, mitä on tehtävä? Vastavalkeita. Kun toiset hyökkää, niin ei jäädä pelkästään tuleen makaamaan, vaan ryhdytään nostamaan aloitteita siitä, millä tavalla pitää sitä ja sitä palvelua kunnassa parantaa. Tässä on kysymys konkreettisista ihmisten tarpeista, mutta tässä on myös kysymys siitä, että kumpaan suuntaan nyt lähdetään menemään. Amerikan raittia, jossa jäljelle jää hyvät palvelut niille, joilla on rahaa maksaa niistä yksityisille firmoille, ja sitten köyhille huonot palvelut. Vai jatketaanko eteenpäin siitä, mihin Suomessa ja Pohjoismaissa on päästy. Toiseksi me tarvitaan lisää yhteistyötä kuntien työntekijöiden kanssa. Työpaikkojen väheneminen on kuntatyöntekijöille hiostusta. Siinä on monta muutakin puolta. Sillä ajetaan yksityistämistä, sillä siirretään osa kuntien julkisista tehtävistä koteihin lähinnä naisten tehtäväksi käytännössä. Ja kolmas, mitä tarvitaan, on sitten, että me ryhdytään itse rakentamaan pohjaa osallistuvalle demokratialle ja osallistuvalle budjetoinnille. Tällainen kirja löytyy, ja tätä voi netistäkin katsella, valtioneuvostolle ja valtiovarainministeriölle ja oikeusministeriölle teki kaksi tutkijaa viime vuoden lopussa selvityksen lähidemokratiasta. Riitta Pihlaja ja Siv Sandberg. Tämä on hyvä selvitys, jos ajatellaan, että valtionhallinnolle tehdään selvitys. Ja tästä näkee suoraan, että tutkijat on lukenut samoja aineistoja kuin mekin ja varmaan meidänkin aineistoja. Eli he kartoitettuaan asiaa päätyvät siihen, että Suomessa pitää ryhtyä valmistautumaan osallistuvaan budjetointiin perustuvaan lähidemokratiaan. Ja heidän yksi teesinsä on sitten se, että se ei onnistu ollenkaan, ellei asukkaat ja paikallinen taso ole liikkeellä itse. Siis sitä ei voi ikään kuin, että joku säätää lain, että nyt aloitamme osallistua budjetoinnin tammikuun alusta. Sillä tavalla se ei onnistu. Eli tämä on mun kolmas pointti, että ryhdytään rakentamaan sitä pohjaa. Tehdään niitä yhteistyöverkostoja asukkaiden, kunnan, työntekijöiden, muiden kanssa. Aletaan käsittelemään asioita ja vaatimaan, että meille tulee myöskin budjettivalta. Ja lopuksi me tarvitaan tätä radikaalin vasemmistovoimien yhteenkokoamista ja sitä vastavoimaa, joka sitten alkaa myöskin protestoida ja esittää vaihtoehtoja enemmän politiikan rakenteessa. Kiitos.